Tervetuloa uudelle videolle. Tänään kuvataan video. Ette olisi varmaan arvannut. Tänään kuvataan video, missä yritetään sanoa sama sana jostain aiheesta. Elikkä telepatiaa. Ei mitään telepatiaa. Mitä se on se? Yritetään ajatella. Lukea toista ajatuksia. Eikö se ole telepatia? Onko telepatia? On se telepatia. Yritetään käytännössä lukea toisten ajatuksia. Tuossa on sulla kyne. Kuvataan joku päivä video viroksi. Voisko? Mut joo, suoraan asiaa. Elikkä videon pariin. Elikkä video käyntiin. Elikkä vittu joo. Okei, ensimmäisenä. McDonald'sin hampurilainen. McDonald'sin hampurilainen. Toivottavasti se sanoo tämän saman. Tai no vittu se tää ideakin on. Niin. Laitoin sen sesonkituotteen. Ready. Joo. Nyt. No kyllä. Big Mac. En ties. Big Mac. Mac Big. Yes. Yks pojo. Iso Mac. Aito Mac. Tää oli helppo hei. Tää oli hyvä aloitus. Vedetäänkö 8/8 oikein kaikki? Veetä. Jos ei veetä, niin... Sitten ei veetä. Ei kyllä porto. Ja seuraava. Tää kutittaa tää parota. Onneksi se ei oikeesti tämmöistä. No, niin vähän kutittaa. Ei tää nyt hirveän aina näköinen olekaan. Mitä? Tämä. Tuommoinen lappu. Ruokalappu. Ankea kaupunki. Hyvinkään. Se on. Mä laitoin Hyvinkään. No tähänkin on. Jos et sä tätä laittanut, niin sitten et. Nyt. Koulu. No niin. Siis, se on oikeesti. Mä väitän, että jos sanois ihan sama kelle, että Ankeen kaupunki, niin kaikki sanois Kouvola. Ei kukaan sano muuta paitsi kouvolalaiset. Mut se on kiva kesäkaupunki. Niin. Ota huikaa. Mä testaan. Jos ei saisi sanoa Kouvola, niin mikä sanoisit? Jokela. Mm. No siinä on kyllä Ankeen kaupunki. Wow. Mun mielestä se pitäisi liittää vaikka... Kouvola. Semmoinen siirtokaupunki. Mennään seuraavaan. Mennään vaan. Lähetään. Kallis auto. Ai, kallis auto. Please. Mä en tiedä yhtään, mitä sä ajattelet. Mä laitan tämmösen aika perus. Fiati. Niin. Nyt. Nice! Ai, Fefe. Ferrari. Fefe, mä kirjoitin lyhyesti. Kavereiden kesken Fefe. Hei vittu, 3/8 nyt. Tai 3/3 siis oikein. No nää on aika helppo. No en tiedä, mä menisin tässä kyllä laittaa jotain Bugattia. Ja no niin, kallis auto, niin Bugattihan on kallis. Se on kauhean hirveä. Ja Rolls Royce. No on se kallis. Kaikki on kallista nykyään. Vittu, maitokin on kallista kallista. Sekin on. Liian kallista mulle. Leluautotkin on kallista. Olisi pitänyt ottaa meille kallis auto. Niin. Se on sanonut ihan mikään. No niin, mennään seuraavaan. PlayStation peli. Joo. Nyt. No niin. NHL. Mä laitoin sulus 2-5, mä ajattelin, että jos sä laitat 2-5. No, niin. Mut me saadaan tosta täyspisti, koska NRI. Hei, 4 ei oo oikein 4. Me ollaan muuten hyviä ajatusten lukijoita. Mut vedetään niin. Ekaa kertaa. Ollaanko hyviä ajatusten lukijoita? Ollaan. No. Seuraava. No. Nyt on vaikee. Ei oikeesti. Joulukuun päivä. Ai jaa. Niin varmaan kuukauden. Niin. Joku. 15. Mä laitoin 16. No niin. Tää oli helppo. No nää on kyllä nyt aika... Olis pitänyt olla joku tammikuu tai joku, niin se on ollut vaikeampi. Niin. Mikä olisit laittanut, jos olisi ollut tammikuu? Mä olisin laittanut... Ensimmäinen. No niin. No entäs huhtikuu? En mä tiedä huhtikuussa mitään erikoispäivää. Okay. 9. päivä. No en olisi laittanut. Mun nimipäivä. Niin, totta. Kohti seuraavaa kysymystä. 5/5. 5. Koska ei maistu se otamalla huiton parlaa alta. Huijari. Ei ole aito parta. Nyt jos joku vetäisi sitä. Seuraava on skeittitemppu. Tää menee väärin. Niin se varmaan menee. Tässä on niin monta helppoa temppua, mikä tulee mieleen. Mä kahden vaiheella mietin, mutta kokeillaan tätä. Nyt. Flippi. Flippi. Nice. Yes. Yes. Oikein. Mä mietin popparia. Mä menisin laittaa tree. Aa, niin jo totta. Ja Benihana. 6/6. Benihana. Restart. 6/6. 2 jäljellä. Vittu, saadaanko täydet? Seuraava.
YouTube-kanava. Tää on helppo. Helppo. Jos olisit laittanut jonkun muun, niin tää video olisi loppunut. Tää voisi lähteä hivaan. Hei, 7/8. Viimeinen. Nyt on vaikee. Mä sanoin, että nyt ensimmäinen, mikä menee väärin. No. Rock-yhtye. Rock-yhtye. Joo. Vittu, kun mä tiedän. Se, tää on sulle ehkä niinku vielä vaikeampi kuin mulle. Koska sä tiedät niin paljon ja sit sä mietit, että minkä mä sanoisin. Niin, ehkä. No. Toivottavasti tää on rock-yhtye. No, Beatles. Ai joko. N-Y-T, nyt. Kiss! Vitsi. Metallica. Vittu. Miksi mä en laittanut Metallicaa? Tai miksi no, laittanut Kissia? No miksi mä laittanut? Ei nyt tullut heti ekana mieleen. Kiss suudella. Kiss forever young. I wanna be forever young. Kuka tahtoo elää ikuisesti? Ootsä kuullut sen suomen versio? Mä oon vittu kysynyt vissiin 100 kertaa tuolta joka kerta sanot eteen. Hei! Siinä oli tämän päivän video. Niin kuin varmaan huomaattekin, että joulukin lähestyy. Hyvää joulua! Parrat ja kaikki. Ja naapurin maikki. Joo. Yeah. Voisit alkanut freestylaa. Naapurin maikki vittu joo kaikki joo. Yeah. Kiitti kun katsoit video ja hyvää joulun odotusta sinulle. Ja sinulle. Ja muista tilaa kanava ja tykkää tästä videosta. Moi. Oh. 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 Oh.